Tämä voi olla semmoinen niin sanottu alakoukku. Mä oon Teemu Pakkaleen ja mä oon eläköitynyt entinen ammattiurheilija ja mun lajina oli vapaa-ottelu. Ja nykyään mä teen markkinointihommia ja vähän myös lastensuojelutöitä. Mun tehtävä on sisustaa haustuottein yksiö. Täytyy kuitenkin muistaa, että tää on kilpailu. Ja samaan aikaan Salla sisustaa ties mitä ja kenelle. Katsotaan kumpi voittaa. Jaha, ja sit otetaan kengät pois. Onpa pieni, mut kompakti parveke. Okei. Tää on plussaa. Tähän pitää keksiä joku special, koska tää voi olla semmonen niin sanottu alakoukku. Mutta tää on niinku semmonen tietynlainen harmonia. Mutta jotain väri tänne pitää saada. Se on niinku ihan selvä juttu. Eiköhän me tää peli voittaa. Nyt kun mä astelin tonne asuntoon ja mä näin sen kokonaisuuden, niin mä ajattelin, että piece of cake. Ei tässä ole mitään ongelmaa, että tohon noin pam ja hakee sen fiiliksen ja sit lähdetään vaan niinku toteuttaa. Ensin venytellään. Mitä mä näen ensimmäisenä? Aurinko paistaa ja no keittiö. Kahvin tuoksu. Kahvi. Energia. Energisyys. Mä haluan tästä asunnosta energisen. Niin kohtaa, kun Maru tuli kuvioihin, niin se oli hauska se keskustelu, kun se heti haastoi mua, että teekö sä jonkun niinku stereotyyppisen niinku miehen asunnon tästä? No niin, Teemu, sun hommahan olisi nyt sisustaa tää kämppä Hausen kamoilla, eli Prismaan ostoksille, ja sieltä pitäisi nyt sit kaikki kamat löytyy. Eiköhän ne löydy. Onko sulla minkälaisia ajatuksia jo? Mä ehkä tekisin tän nyt sit niinku itselleni 20-vuotiaana. Okei. Mennäänkö tehdä semmoista niinku stereotyyppistä mieskämppää? No en välttämättä. Sisustajana mä oon varmaan aika monen mielestä raakile. Omasta mielestä tietty niinku aika valmis. Mä uskallan tehdä juttui. Et nyt sä vaan kerrot sitten, että Teemu, toi on huono idea, toi ei oo. Täällä on sulla nyt sängyn runko valmiina. Nää jää sulle tänne käyttöön, mutta kaiken muun sun pitäisi sieltä Hausen kamoista nyt sit löytää. Tiesinkö mä mikä on Haus? Kyllä mä tiesin. Meinaatko sä maalata? Aina maalataan. Meillä on toi sänky. Tällä seinällä meidän pitää keksiä joku väri ja se on toi seinä. Helposti lähdetään ajattelemaan sitä, kun tila on pieni, että ei uskalleta vaikka tummia sävyjä tuoda. Se voisi olla niinku jotain tommosta. Aika trendikäs valinta. Onko vai? Sitten jos me puhutaan niinku Haus-tuotteista, niin se kirjo on niinku valtava, että sieltä löytyy niinku ihan kaikkea. Kyllä meillä alkaa olla palaset sen verran hyvin kohdilla, että eiköhän me lähdetä Prismaan. Nyt mä oon tosi huono tässä. Onko sulla mitään ajatusta, minkälainen se matto voisi olla? Ei, usein ollaan. Joo, kyllä Sallalla vähän enemmän tavaraa kärryssä kuin sulla.